No niin, katsotaanpas tästä. Pari päivää sitten tuli laatikko kotiin. En ole vielä kerännyt avata, mutta tehdään tämmönen lyhyt unboxausvideo. Eli eikä tällä mikään ylläri ole, että täällähän saattaa jotain jousiammuntaan liittyvää olla. Katsotaan mitä täältä löytyy. Ensimmäisenähän täällä on tämmönen lippalakki. Sitten katsotaan mitä paketista löytyy. Täältähän löytyy Bowtechin asent 60 paunasena. Väri on OD Green. Tämän näköinen peli. Tottamus oliko täällä? Oliko täällä vielä? Joo, siinä on ilmeisesti Bowtechin tarra. Käyttäjäohjekirja. Tutkitaan vielä lisää, onko täällä mitään. Siinäpä ne oli kaikki. Siitähän sitä pääsee joustavirittelemään toimintakuntoon. Eipä mulla tällä kertaa muuta.